No. Tervetuloa meidän webinaariin nimeltä Lopeta seurailu, joka siis jatkoa meidän aikaisemmalle webinaarille, jossa puhuttiin varhaisen tuen mallista otsikolla Unohda vato. Tänään puhutaan siis siitä, miten voidaan tarttua psykososiaalisiin kuormitustekijöihin ja sen ilmenemiseen yhteistyössä työterveyshuollon kanssa. Ja äänessä täällä siis Jenni Närvä, henkilöstöpäällikkö Barona HR-ratkaisuista. Ja Tiina, haluatko esitellä itsesi? Kiva. Kiitti Jenni. Mun nimi on Tiina Kesti ja mä oon tuolla KOHOssa osakkaana ja työkykyasiantuntijana tällä hetkellä. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Kyllä, mennään suoraan asiaan. Yes. Viimeksi tosiaan puhuttiin siitä, että miten varhaisen tuen malli meidän näkökulmasta kaipaisi vähän ravistelua. Tänään puhutaan siitä, että miten varsinkin nyt, kun monet meistä on enenevissä määrin siirtynyt etätyöhön ja itseohjautuvampaan työn tekemiseen ehkä kuin aikaisemmin. Osalle se toki on ollut jo tuttua juttua aikaisemminkin. Niin miten tämmöisessä tilanteessa me päästäisiin työnantajina ja esimiehinä ja HR:ina kiinni psykososiaaliseen kuormitukseen niin, että me voitaisiin siinä enemmänkin vielä hyödyntää työterveyshuollon yhteistyötä? Just, ja tässä webinaarissa me haastetaan juuri siihen, että se työterveyshuolto voisi olla myös aikaisemmin liikkeellä, kun on totuttu. Kyllä, juuri näin. Ja ehkä nyt sinänsä aika monelle kuulijoista tuttua juttua sekin, että mitkä ne haasteet tällä hetkellä on. Eli varsinkin asiantuntijatehtävissä, kun ollaan siirretty vielä enemmän etätyöhön ja esimies on ehkä kauempana ja maailman tilanne ympärillä herättää vielä ehkä enemmän huolta kuin aikaisemmin, kun monet asiat muuttuu aika isolla ja kovalla vauhdilla. Ja sitten siihen vielä lisää sen, että monilla se työn tekeminen ihan niin kuin konkreettisestikin on hankalaa sen takia, että siihen pitää sovittaa ihan uudella tavalla se muu perhe-elämä ja kaikki muukin siinä ympärillä. Sitten taas toisaalta osalla ei ole sitä perhettä tai sitä niin kuin muuta sosiaalista ympäristöä siinä niin vahvasti ympärillä, niin monet kokee aika vahvaa yksinäisyyttä ja eristäytyneisyyttä tällä hetkellä. Niin kaikki nämä asiat huomioon ottaen, niin entisestään tällä hetkellä korostuu se, että nyt ei voida enää sitä omaa tiimiä tai porukkaa johtaa joukkona, vaan täytyisi oikeasti olla aika tarkasti käsillä ja tietoinen siitä, että mitä niille yksilöille kuuluu, miten he voi, kuka kuormittuu, kelle tämä tilanne on itse asiassa ihan ok. Niin, se on korostunut tosi paljon. Eikö vaan Jenni, että sit myös se, että on todettu, että etätyö on niinku myös lisännyt sitä työhyvinvointia ja parantanut työkykyä, että siinä on myös semmoisia elementtejä sitten osalle porukoista. Kyllä, just näin. Että vähän semmoista ehkä polarisoitumista siinäkin mielessä, että osalle tämä on ihan niin kuin loistava tilaisuus keskittyä eri tavalla työn tekemiseen, ei tule niitä keskeytyksiä eikä muita. Ja sitten taas toisessa päässä ihmiset kaipaa niitä kontakteja ja haluaisi nähdä sitä työyhteisöä useimmin. Aika herkillä saa olla tietää, että mitä sille omalle tiimille kuuluu. Tähän otettiin vielä selkeytyksenä se, että kun me puhutaan psykososiaalisista kuormitustekijöistä, niin mitä se tarkoittaa. Eli Avi on kuvannut sitä tämän tyyppisesti, että silloin puhutaan niistä niin kuin työn järjestelyihin liittyvistä kuormitustekijöistä, eli työn määrään liittyviä asioita, aikapaineita, deadlineja, onko mahdollista vaikuttaa omaan työskentelyrytmiin tai aikoihin vai onko se niin kuin annettu tekijä, liittyykö siihen matkusteluun ja muuta. Tämä on yksi esimerkki, mikä monelle nyt on tuonut helpotusta itse asiassa, että ei menekään työajasta iso osa siihen, että täytyy liikkua paikasta toiseen, niin se on yksi positiiviseksi koettu juttu tällä hetkellä. Toisaalta työn sisältöön liittyvät kuormitustekijät voi aiheuttaa haasteita, eli se, että kokeeko oman työnsä liian yksitoikkoiseksi tai sitten toisaalta onko muutoksia liikaa tai onko työn luonne sellainen, että vaatii vaikka sitä jatkuvana valppaana oloa. Tai sitten toisaalta työyhteisöön liittyvät asiat, eli yksin työskentely, mistä äskenkin puhuttiin. Eli vaikka sitten olisikin osa työyhteisöä, niin se, että nyt ollaan tosi etäällä toisistamme, niin se voi aiheuttaa sitä kuormitusta. Tai sitten se rooli voi olla sellainen, että ollaan niin kuin
yksin vastuussa tietyistä asioista. Ja sitten varsinkin nyt niin viestintään ja kommunikaatioon liittyvät asiat korostuu varmasti. Kulkeeko tieto, saako esimieheen yhteyden tarvittaessa ja niin edelleen. Ja toki näillä niin kun, on sit yhteyttä siihenkin, että jos nämä vaikka pitkittyy pitkiä aikoja, niin miten se sitten näkyy muuten mielenterveyden haasteena tai muina ilmiöinä. Et jos me puhutaan psykososiaalisesta kuormituksesta, niin osahan voi olla tämmöistä työperäistä, niin kuin Jenni tässä kuvasi, eli ne syyt on siellä työssä, mutta aika moni tunnistaa semmoisia asioita, että on kuormitusta, joka ei liity siihen työhön, että se nousee sitä siviilielämän hässäkästä ja härdellistä, mutta siinäkin tapauksessa se vaikuttaa siihen työhön, että se liittyy työhön. Kyllä. Että moni asia ei ole niin kuin työperäinen, mutta se näkyy siellä työssä ja silloinhan aina esimiehellä on niin kuin oikeus kysästä, että hei, mitä sulle kuuluu ja varmistaa kuitenkin, että se ei johdu siitä työstä, koska se on se esimiehen työsuojelullinen vastuu varmistaa, että työ ei vaaranna sitä terveyttä eikä mielenterveyttä. Juuri näin. No sitten ihan lyhyesti siitä, että ei haluta ehkä nyt liikaa tätä tämän hetken maailmantilannetta korostaa, mutta ehkä nämä nyt on viime aikoina noussut keskusteluihin kuitenkin poikkeuksellisen paljon. Eli se, että miten meillä sit aidosti tunnistetaan se, että jos joku työntekijätiimi tai miksei esimieskin tarvitsee sit erityistä tukea juuri nyt, niin mitä ne keinot silloin esimiehellä voi olla. Niin itse ainakin olen tunnistanut sen, että monia auttaa se, että saa tukea siihen, että priorisoi omaa tekemistään. Et varsinkin nyt, kun ollaan hyvin monet meistä eri tavalla etänä kuin ennen, niin se raja työn ja sitten taas vapaa-ajan välillä aika helposti hämärtyy, niin siinä on helppo lähteä sitten tekemään kaikkea paljon kerralla ja vähän liikaakin. Niin se, että siihen välillä saa jonkun avun sanomaan, että hei, nyt kannattaisi ehkä vähän jättää pois vähäksi aikaa, tai että miten tätä sun kalenteria voitaisiin tässä vaikka järkeistää, tai mikä nyt on se ykkösprioriteetti tällä hetkellä, niin voi olla hyvä pysähtyä siihen välillä vaikka sen oman esimiehen, esihenkilön kanssa. Ei ole millään tavalla pois itseohjautuvuudesta, vaan mä näen sen taas ehkä enemmänkin niin kuin proaktiivisena johtamisena. Ja sitten toisaalta se, että varsinkin jos se tilanne alkaa sit kuormittaa, että on paljon kaikkea, tai vaikka tämä tilanne nyt sitten jotenkin tuntuu ahdistavalta tai kuormittavalta, niin olisi hyvä käydä keskustelua siitä, että mikä tällä hetkellä on se riittävä taso. Ja jos on haastavaa aikaa, niin tarviiko sitten olla nyt ihan niin kuin satasella sykkimässä koko ajan. Toisaalta esimiesten on hyvä olla selvillä siitä, että sitten kun tarvitaan muutakin apua kuin vaan se esimiehen keskusteluapu, niin mitä muita keinoja silloin on käytettävissä. Ja esimerkiksi HR:n kautta sit voi selvitellä, että mitkä ne on ne avun hankkimisen kanavat ja väylät. Ja sitten tietenkin HR:n kautta muutenkin, niin HR:n on hyvä miettiä niitä, että mitä keinoja meillä sitten on tarjota mahdollisuuksia sille avun pyytämiselle. Et jos sitä omaa esihenkilöä ei vaikka ole, on niin itseohjautuvat tiimit, että sitä lähiesimiestä ei ole, niin mitä muita keinoja sitten on sitä apua pyytää. Toisaalta kyselyt varmaan monissa paikoissa on nyt niin kuin otettu ehkä vähän ahkeramminkin käyttöön, koska sieltä saadaan hyvää indikaatiota siitä, että miten porukka voi. Sitten kolmantena se, että miten meidän esimiehet jaksaa tai esihenkilöt jaksaa, niin siinä on ehkä niin kuin HR-rooli korostunut viime aikoina, että varmistellaan, että myös siellä niitä voimavaroja riittää. Ja sitten tietenkin tämän päivän fokuksena oleva työterveyshuolto, niin siellä on paljon keinoja, millä me voidaan ihmisiä tässäkin tilanteessa tukea, ja pikkusen ehkä aikaisemmassa vaiheessa kuin mihin perinteisesti on totuttu. Just näin, ja voitaisiin mennä oikeastaan siihen konkretiaan, että mitä se työterveyshuollon tuki voisi olla, kun se tavoitetilanne on se, että siellä työterveyshuollossakin oltaisiin sen terveyden ja työkyvyn ja tämän mielenterveyden asioissa niin kuin hereillä ja niin sanotusti iholla tai pulssilla, niin mitä siellä voitaisiin tehdä toisin. Ja oikeastaan voitaisiin lähteä katsomaan siinä seuraavassa slaidissa niin niitä ihan konkreettisia keinoja. Nythän työterveyshuolto on perinteisesti seurannut sairauspoissaoloja.
Ja nythän me kaikki tietää, että jos pelkästään sairauspoissaoloja tuijotetaan näissä mielenterveyden asioissa, niin silloin ollaan auttamatta liian myöhässä. Että silloin kun ihminen jää sen mielenterveyssyyn takia poissa, niin se sairauspoissaolo tuppaa olemaan tosi pitkä. Että me puhutaan viikoista usein. Ja nyt jos me ajatellaan, että me ehkäistäisiin tämmöiseen niin kuin pitkät poissaolot, niin meidän täytyisi olla työterveydessäkin paljon aikaisemmin niin kuin hereillä. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä voisi olla tämmöisiä aikaisempia herätteitä siellä tietojärjestelmissä. Aika monella työterveyshuollolla on hyvä potilastietojärjestelmä tai sitten siellä on tämmöinen tekoäly, keinoäly ja tämä tekoäly tai keinoäly mahdollistaa sitten tämmöisiä aikaisempia tavallaan triggereitä ja näitä triggereitä voidaan sopia ihan yrityskohtaisesti esimerkiksi, että aina jos henkilöllä on käynti, jonka syynä on mielenterveyden haaste, vaikka unottomuus tai akuutti stressireaktio tai sitten vaikka lievä masennus, niin se automaattisesti herjaa sinne työterveyshoitajan omalle näytölle, että hei, täältä tällainen henkilö on käynyt ja tarkistathan, että mitä hänelle kuuluu, jos on vaikka käynyt päivystyksessä tai yleislääkärillä tai jossain. Samalla tavalla voidaan asettaa tämmöisiä diagnoosikohtaisia hälytteitä, että vaikka että jos työuupumusoireilla käy vastaanotolla, käynnin syynä on työuupumuksen niin kuin oireyhtymä, niin se hälyttää. Tai voidaan asettaa tämmöisiä käyntimääriin liittyviä herätteitä, että jos jollakin lisääntyy käynnit vaikka 20% verrattuna edelliseen vuoteen, niin tämä hälyttää. Sittenhän me tiedetään tutkimustenkin mukaan, että suurkuluttajat on lisääntyneessä riskissä työkyvyttömyyteen ja monesti sillä taustalla onkin näitä mielenterveyden tai elämänhallinnankin haasteita. Niin aika tyypillinen on tämmöinen raja nyt, että jos käyntiä rupeaa olemaan vaikka vuoden sisällä yli 8, niin tämä taas liputtaa sille omalle työterveystiimille. Tai että ne käynnit aiheuttaa aika paljon kustannuksia. Ja sitten nämä henkilöt, jotka kanssa tiedetään, että jotka voi olla työkykyriskissä, niin on niitä, jotka ei käy terveystarkastuksissa, vaikka kutsutaan, tai sitten jotka ei esimerkiksi tämmöisen terveyskyselyyn, joka liittyy terveystarkastukseen seulaan, niin ei vastaa sitten näihin. Ja näistä voidaan sopia tämmöisiä tapoja. Joo, sano vaan, Jenni. Miten sä näet, että nämä toimii sitten esimerkiksi noihin niin kuin psykososiaalisiin kuormitustekijöihin? Nouseeko ne samalla tavalla tämän tyyppisissä seurannoissa? Kyllä ne aika hyvin jää haaviin näillä, varsinkin tietenkin nuo diagnoosipohjaiset hälytteet, että silloin ne kattaa kaikki ne mielenterveyden syistä olevat poissaolot, niin näillä ainakin todennäköisemmin saa haaviin aikaisemmin niitä henkilöitä. Joo. Ja sitten, että sitten tietysti pitää työterveyshuollon kanssa sopia, että mitä tehdään, että kun soitetaan sille ihmiselle ja tsekataan, että onko hänellä tarve vaikka tulla sille omalle työterveyslääkärin vastaanotolle tai hoitajan juttu sille, että mistä on kyse. Joo, hyvä. Sä työssäsi näet paljon sitä ihan niin kuin konkreettista yhteistyötä työterveyshuoltojen ja yritysten välillä, niin miten paljon tämän tyyppiset triggerit on käytössä? No toi on tosi hyvä kysymys, että nythän niin kuin, tietojärjestelmät mahdollistaa tämmöisiä niin kuin, huolirajojen tuunaamisia ja liputtamisia, mutta näitä ei oikein niin kuin, työterveystiimitkään välttämättä tunne niiden tietojärjestelmien mahdollisuuksia eikä välttämättä osaa ehdottaakaan asiakkaalle ja toisaalta sitten asiakkaalta ei voi edellyttää, että hän tuntee tämän tekniikan mahdollisuuden niin kuin HR:ltä, että senkin takia näitä on hyvä tälleen tuoda esille, että on monenlaisia mahdollisuuksia. Joo, hyvä pointti. Sitten tässä siis tosiaan niitä triggereitä sinne niin kuin työterveyshuollon suuntaan, mistä he vois nostaa tavallaan niin kuin ihmisiä, tai niin kuin, miten he voisivat olla yhteydessä ihmisten suuntaan, mutta mitä sitten työnantaja voi tehdä sinne työterveyshuollon suuntaan? Joo, eli työterveyshän sitten jos ajatellaan sitä työyhteisöä tai työpaikan tasoa, niin työterveyshän ei voi tietää, mitä siellä työpaikalla tapahtuu, jos työnantaja ei kerro työterveyshuollolle, että meillä on vaikka tulossa tämmöisiä asioita, jotka heijastuu meidän ihmisten jaksamiseen. Ja tämmöisiä niin kuin tavallaan haastavia tilanteita siellä työpaikalla voi olla just se, että siellä on isoja tämmöisiä uudistuksia, häiriöitä, yrityskauppoja, isoja YT-tilanteita, semmoisia murrosvaiheita tai että siellä on paljon pieniä tämmöisiä häiriöitä ja kuormitustekijöitä, jotka vaan kasaantuu tiettyyn ajankohtaan. Et siellä monella rintamalla, siellä on potilasjärjestelmäuudistus, siellä on organisaatiouudistus samaan aikaan, sitten siellä on jotain pientä toimitilauudistusta ja kaikki nämä yhdessä sitten vaan niin voi olla jollekin porukalle liikaa.
Tai sitten siellä on jotain ikäviä tilanteita, jotka saa negatiivista julkisuutta. Tai sitten tämmöinen uusi kuormittumisen laji, mistä nyt puhutaan aika paljon, että jos vastaa iso osa henkilöstöstä, että joudun toimimaan omien arvojen vastaisesti viikoittain, niin tämän on todettu olevan semmoinen yksi aika iso niin kuin tämmöinen psykososiaalinen kuormitustekijä. Joo. Ja taas työterveyshuolto pystyy seuraamaan tätä yhteisötason tai työpaikka- tai osasto- tai tiimitason niin kuin, työkyky tai mielenterveyttä, niin tämmöisellä kuumemittarilla että seurataan vaikka, että tiimitasolla, että jos tiimitasolla rupeaa nousemaan diagnoosit, F-diagnoosit niin kuin X%, niin se taas hälyttää sille työterveystiimille, tai käynnit rupeaa radikaalisti kasvamaan, niin nämä on myös niitä herätteitä, että tiimi voi kiinnostua sitten ja soittaa vaikka esimiehelle, että hei, mitäs teille kuuluu. Joo. Et siinä mielessä voidaan niin kuin yrittää toimia varhemmin sekä yksilöiden tasolla että sen työpaikan tasolla. Ja sitten kun mietitään, että nythän työterveys ja se työkyky, kun se aina liittyy työhön tai se mielenterveyskin heijastuu sinne työhön, niin miten me pidetään tämä yhteys sinne työpaikalle? Ja tässä on niin kuin muutamia ideoita, että musta tuo toinen pallukka tuossa, en tiedä onko Jenni sulla tullut koskaan semmoinen eteen, että olisit saanut työterveyshuollosta lähetteen, että sulle työntekijä tuo sairauspoissaolotodistuksen, jossa lukee, että käyppäs varhaisen tuen keskustelu esimiehes kanssa. Onko sulle alainen koskaan tuonut semmoista? Eipä kyllä ole itse asiassa semmoista todistusta tuonut, mutta toki ehkä niin. Tietojärjestelmän kautta on saattanut semmoista viestiä tulla, mutta mietin äsken ihan samaa, että varmaan aika vähän käytetty keino. Ja eikö olisi aika hyvää kuitenkin, että jos siellä vastaanotolla huomata, että pitäisi vähän työpaikallakin hoksauttaa tähän tilanteeseen, niin voisi laittaa sen sairauspoissaolotodistuksen tämmöisen lähetteen varhaisen tuen keskusteluun. Kyllä. Että tuosta voisi vaikka sopia pelisääntöjä oman työterveyshuollon kanssa tai tämmöisiä, että no okei, työterveysneuvottelu, heti kun tulee yksi F-diagnoosi, niin vaikka työterveyshuolto ottaa sen aloitteen, että järjestetään se työterveysneuvottelu. Kyllä. Miltäs toi kuulostaisi? Joo, mun mielestä tosi fiksulta. Vähän samaa ehkä kategoriaa kuin vaikka työhön paluukeskustelut, että niin olisi hyvä niin kuin enemmän velvoittaa, että tulisi käytyä se tilanne läpi siinä vaiheessa, kun vaikka palataan pitkältä poissaololta, joka ei välttämättä vaadi esimerkiksi osasairauspäivärahaa, mutta muuten hyvä tsekata se tilanne, että missä mennään. Joo. Ja sitten toi tavallaan, mitä monet ei tunne, että sekin on niin tavallaan sellainen varhaisen vaiheen keino, että jos musta tuntuu, että tämä mun työ on tosi näännyttävää, niin mulla on oikeus saada sitten tästä syystä tämmöinen puolueeton selvitys, että mikä tämä mun työhenkinen kuormitus on. Ja tämä on tämmöinen jokaisen henkilökohtainen oikeus, jota ei myöskään tunneta. Ja sekin on kuitenkin hyvä asia, että jos se työ tuntuu oikeasti liian raskaalta, niin sitten joku puolueeton ihminen arvioi, että onko tämä mun oma harhaluulo vai onko tämä oikeasti niin kuin semmoinen asia, johon pitää puuttua. Näin. Ja toi sinisellä oleva teksti haastaa työterveyshuoltoa siihen, että kun me yritetään sitten tietenkin työnantajaa kiinnostaa, että no mikä osa näistä mielenterveyspoissaoloista johtuu työstä, koska työnantaja haluaisi vaikuttaa tietenkin niihin asioihin ja työterveyshuolto ei edelleenkään pysty raportoimaan sitä niin kuin sairauspoissaolojen työperäisyyttä. Joo. Se pitäisi se prosessi saada kuntoon, jotta työpaikatkin saisi sitten luotettavaa tietoa siitä, että mikä osa näistä mielenterveyden poissaoloista liittyy työhön. Joo, tärkeä pointti. Tosi tärkeä. No sitten haluaisit nostaa keskusteluun myös nämä niin kuin tavallaan työterveyshuollon perinteiset keinot. Mitä sinulla oli mielessä niistä? Joo. No mä ajattelin tämmöisiä, että työterveyshuollossa on paljon tämä kivijalka, jolla yritetään tukea sitä työkykyä, tämä ennaltaehkäisevä toiminta. Ja me puhutaan terveystarkastuksista, työpaikkaselvityksistä, neuvonnasta ja ohjauksesta. Ja jos ajatellaan mielenterveyden asioita, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos työssä korostuu nämä mielenterveyden niin kuin kuormittuminen, että siellä on vaikeita tilanteita ja on sitä aikapainetta tai on vaikeita asiakastilanteita, yksin työskentelyä, niin minkä näköiseksi me sitten tehtäisiin se työterveystarkastuksen sisältö. Että se ei auta, vaikka me kuinka sitä vyötäröympäristöä siellä mitataan, niin se ei välttämättä niin kuin sitä henkistä kuormitusta ratkaise. Et pitäisi miettiä, että mitä ne olisi ne hyvät sisällöt. Mitataanko siellä palautumista, onko se enemmän tämmöinen niin kuin coachaava keskustelu vai mikä se on se lisäarvo sillä tarkastuksella. Kyllä. Ja
työpaikkaselvityksiä. Onko sulla, Jenni, kokemusta tämmöistä psykososiaalisesta työpaikkaselvityksistä Joo, työpaikalla? joo on tehty kyllä silloin, kun ollaan tunnistettu, että Mm. siinä vaikka niin kuin asiakasrajapinnassa on niitä riskejä, että tavallaan sieltä tulee nimenomaan isoa kuormitusta, niin silloin ollaan niitä käytetty kyllä työyhteisöissäni. Ja mun mielestä se on hyvää tietoa myös sinne työterveyshuoltoon, että ihan samalla tavalla kuin ne terveystarkastuksetkin, niin mun mielestä niissä korostuu koko ajan enemmän se tarve, että sen lääkäri, joka niitä tarkastuksia tekee tai vaikka hoitaja, niin hänen pitää aidosti tuntea se työ, mistä on kyse. Ja silloin jos puhutaan semmoisesta niin kuin vähemmän fyysisesti kuormittavasta työstä, niin me mennään helposti niin kuin olettamusten perusteella tekemään esimerkiksi tarkastuksia tai selvityksiä, että siisti toimistotyö, niin eihän siinä nyt sen kummempaa kuormitusta ole tälleen karrikoiden. Niin että ehkäistäisiin näitä tämmöisiä väärinymmärryksiä, niin silloin se psykososiaalisten selvitysten tekeminen on tosi hyvä idea. Just näin, että niitä pitäisi niinku hyödyntää selkeästi niinku aktiivisemmin ja myöskin sitten näitä ihan perinteistä tätä työpsykologin neuvontaa ja ohjausta, että nyt sitten lyhytterapiasta tosi paljon puhutaan ja se on niinku hyvä vaikuttava keino, mutta edelleen meillä on perusvalikossakin mahdollista käydä siellä korvausluokka 1 ennaltaehkäisevällä puolella se 1-5 kertaa ja sitten vielä jos on tänne sairaanhoidon puolellekin sitä psykologin palvelua mahdollisuus laajentaa sopimuksessa ja tästähän tulee helposti jo se 10 kertaa ihan tässä työterveyshuollon korvausten piirissä olevaa toimintaa, kun lyhytterapiastahan ei Kela sitten sponsoritukea anna, mutta tästä toiminnasta saisi Kelankin tuen. Joo. Hyvä. Ja sitten tuo työsuojeluyhteistyö, että siellähän voi työsuojelun kanssa vaikka työterveys miettiä niitä teemaviikkoja tai muuta tämmöisiä kampanjoita tai että on joku mielenvuosi, jossa työterveys ja työsuojelu yhdessä pitää pinnalla näitä asioita esimerkiksi. Kyllä, hyvä. Siinä on tätä niin kuin kivijalkaa, niin kuin taisit kutsua jossain vaiheessa, mutta sitten ollaan seuraavaksi listattu aika paljon itse asiassa tätä muuta palveluvalikoimaa. Joo, että työterveyshuoltohan on tosi paljon nyt viime aikoina kehittänyt näitä palveluja tähän tavallaan tuen tarpeeseen ja tässä on vaan niin kuin esimerkkinä lista, että meillä on paljon erilaisia matalan kynnyksen palveluita, joista on yleistynyt nämä mielenchatit, sparrit, huolikulmat, eli tämmöiset tosi matalan kynnyksen keskustelupalvelut. Ja meillä on erilaisia kartoitusmenetelmiä, meillä on erilaisia tämmöisiä etäpalveluja, yritetään madaltaa sitä yhteydenoton kynnystä, ja että voit aika niin kuin rivakasti saada sitä keskusteluapua. Siellä on esimiehille chatteja haastaviin johtamistilanteisiin ja on kriisiapua ja tämä kognitiivinen ergonomia on yleistynyt tosi paljon. Tähän liittyvät tämmöiset niin kuin palvelut. Viesti on se, että palveluja on aika paljon, mutta että se, että kannattaa sitten todellakin työterveyshuollon kanssa käyttää aikaa, että ei vaan niin kuin osteta entisen palvelun päälle uutta, vaan mietittäisiin ensimmäiseksi esimerkiksi, miten nämä työpaikkaselvitykset, terveystarkastukset ja neuvonta ja ohjaus pitäisi tuunata. Ja sitten mietitään, mitä me tarvitaan niiden päälle. Kyllä. Koska muuten myös ne kustannukset sitten lähtee helposti laukalle, jos vaan vanhan päälle lisätään uutta ja uutta ja uutta. Juuri näin. Ja se, että se on hienoa, että tätä palveluvalikoimaa on näin paljon, mutta taas se, mitä vaikka äsken puhuttiin, että mikä sitten aidosti niin kuin on sitä meillä tehtävää työtä tukevaa palvelua ja niitä haasteita tukevaa, niin se on hyvä käydä läpi yhdessä. Olisi hyvä olla niin kuin osaava ostaja. Niin, juuri näin. Sitten halusit nostaa myös tämän mielenterveystalon tähän lyhyesti. Joo, että nythän nämä on työnantaja hankkimia palveluja, tämä pitkä lista tässä, mutta sittenhän meillä on julkisilla varoilla kehitettyjä palveluja, jotka on ilmaisia meille kaikille. Ja tämä on tosi tärkeä mainospuheenvuoro tämän mielenterveystalon palveluiden puolesta, että varmaan monille tuttukin palvelu jo, mutta ottaa esille myös siellä työterveyshuollon toimintasuunnitelmaa palaverissa. Että voisikokin olla, että jos tulee ihminen, joka on ahdistunut pikkusen vaikka koronatilanteesta tai jostain siviilielämän haasteesta, niin lähtisikin hakemaan vaikka tämmöistä omahoito-ohjelmaa tältä mielenterveystalosta. Että yhdessä vaikka hoitajan kanssa etittäisiin, että rupeepa käymään tätä. Kyllä. Että siellä voi olla vaikka sosiaalisten tilanteiden pelko, joku hyväkin omahoito-ohjelma tai johonkin peliriippuvaisuuden oireisiin. Ja sittenhän siihen voi yhdistää myös näitä työterveyshuollon tukikeskusteluja.
Et sovitaan, että käyttämään omaa hoito-ohjelmaa ja käväset vaikka otetaan sitten vaikka tämmöinen virtuaalivastaanotto puolen tunnin aika, niin joka kuukausi katsotaan tai joka viikko, että miten sulla menee. Kyllä. Ja palaa tavallaan siihen niin kuin yksilölliseen kokemukseen, mistä puhuttiin alussa, että kaikille välttämättä niin kuin netin kautta oma hoito-ohjelma ei toimi, mutta joillekin se voi olla just se hyvä ratkaisu siihen oman tilanteeseen. Ja pelkästään se, että meillä työntekijät, ihmiset olisivat tietoisia näistä palveluista, niin olisi tosi tärkeää. Eikö vaan? Että voisiko näitä saada sinne työpaikan intraankin vähän niin kuin tyrkylle, että löydettäisiin näitäkin matalan kynnyksen palveluja. Että monille nämä voi ihan riittää ja olla semmoinen hyvä niin kuin ensiapu ainakin ennen kuin. Kyllä, juuri näin. Hyvä. No sitten ehkä yhteenvetona, että mistä olisi hyvä sopia työterveyshuollon kanssa. Että tämä mielenterveyden niin kuin ongelmatiikka on semmoinen, joka helposti tarvitaan paikkaamaan vain niin kuin palveluiden lisäostolla. Eli sen takia olisi hyvä niin kuin rakentaa semmoinen toimintamalli sen työterveyshuollon kanssa, että miten me toimitaan niin kuin mielenterveyden kuormittumisen eri tilanteissa. Että tilanteet voi olla ihan hyvin erilaisia ne tilanteet. Siellä voi olla siviilielämäongelmia, siellä voi olla työuupumusta, siellä voi olla tämmöisiä työpaikan konfliktitilanteita tai siellä voi olla tämmöinen mielensä pahoittaminen. Ja ne kaikki ratkaisuthan on erilaisia. Ja sairauspoissaolohan pitäisi olla aina niin kuin viimeinen vaihtoehto. Ja me ollaan rakennettukin tämmöisiä niin kuin tavallaan yhteisiä hoitopolkuja tai toimintamalleja sitten työterveyshuollon ja työpaikan kanssa, että miten toimitaan vaikka silloin, kun on siellä se konflikti. Tai miten toimitaan, jos en ole vaikka nukkunut 2 viikkoon. Että silloin tulee työnantajallekin näkyväksi se, että hei, työterveyshuolto tekee näitä juttuja ja sitten työnantajankin rooli selkeytyy. Miten me työpaikalla voidaan tukea sitten sitä väsynyttä, unetonta. Niin. Ja sinulla olikin tässä pari hyvää esimerkkiä siitä, että miten tämmöisiä malleja voisi ihan kuvantaa yhdessä työterveyshuollon kanssa. En tiedä, miten hyödylliseksi Jenni itse kokisit, mutta että tavallaan pistää ihan ylös, että minkälainen tämmöinen mielikunto hoitopolku voisi olla, että työntekijällä on joku huoli, se sitä kertoo esimiehelle, esimies antaa sitä tukea, soitetaan ajanvaraukseen. Ensimmäinen voi olla tämä puheluaika, sitten ensisijaisena mielenterveystalon palvelut, sitten mielialavalmentajalle ohjaus ja vasta sitten sinne lääkärille, ettei automaationa heti sinne lääkärille sitä ensimmäistä aikaa tarvitsisi varatakaan, vaan voi riittää ihan muunkinlainen apu. Kyllä. Ja tämä polutus voi auttaa sitten sitä työpaikkaa niin kuin hakemaan niitä muitakin kuin sitä pelkkää lääkäriaikaa. Kyllä, kyllä. Ja varsinkin jos tämmöinen tieto olisi vielä vaikka ihan niin kuin työntekijällä etukäteen nähtävissä, niin hänkin tietää, että niitä vaihtoehtoja on ja se ei tarkoita sitä, että heti lyödään niin kuin sairaanleima, vaan että saa apua tarvittaessa. Joo, että monethan pelkää myös sitä leimautumista aika paljon. Kyllä. Ja eivät erinäköinen vielä toinen. Tämä toinen toimintamalli on vähän yksityiskohtaisempi ja tässä on lähdetty sit liikkeelle siitä, että mitä siellä, tämä on vähän niin kuin työterveyshuollon sisäinen ohje, kun työterveyshuollossakin pitäisi olla yhtenäiset tavat toimia sitten kaikilla vaikka paikkakunnilla, että siellä on ensimmäisessä, että mitä se työterveyshoitaja tekee, jos tulee tämmöinen henkilö, jolla on niitä henkisen puolen haasteita, että mitä menetelmiä käytetään, mitkä on tavallaan muistilista sinne työterveyshoitajalle, mitä tekee se työpsykologi. Ja mitä sitten tekee taas se lääkäri, milloin se lääkäri on tarpeen. Että siellä on vaikka yksi mittari, että kun masennusseulan tulos on niin kuin korkea. Ja sitten, että mitä siellä on nämä mielenterveystalon palvelut, ohjaus niihin ja sitten Kelan kuntoutuksesta muistutus. Ja sitten, että tämä vähän niin kuin työterveyshuollolle tähän koordinointiinkin avuksi tämmöinen koonti, että miten tämän yrityksen kanssa on se politiikka näissä mielenterveyden asioissa. Joo, tosi hyvä esimerkki ja tosi selkeä. Helppo hahmottaa, että mitä hyötyä tästä varmasti on, kun se on näin tarkasti kuvattu. Niin. Että tavallaan kehota, että ottaisitte asiaa ja visualisoisitte näitä rooleja ja tätä vaiheistusta näissä erilaisissa mielenterveyden ongelmissa, koska ne on hyvin erilaisia ne ratkaisut. Joo, hyvä.
Ja toinen asia työnantajan hoksautuksena, että nythän niin psykososiaalinen kuormitus on alitunnistettua, että se tutkimukset kertoo, että sitä ei tunnisteta siellä työpaikalla ja sen takia sitä ei osata myös tarttua. Ja mun mielestä tässä tämmöisessä sairaalaympäristössä on tullut tämmöinen aika mielenkiintoinen käytäntö tämmöiseen psykososiaalisen kuormituksen näkyväksi tekemiseen, että jos siellä työpaikalla tosiaan kuormitut henkisesti hyvin äkillisesti, että siellä on joku hankala tilanne, hankala potilastilanne, joku riitatilanne tai muu äkillinen vähän niin kuin haasteellinen paikka, tai sitten, että se henkinen kuormitus on hyvin tämmöistä pitkäaikaista, että tuntuu, että ei ole näköpiirissä sen ylikuormituksen loppumista, niin ne pitäisi kirjata tänne työsuojelun niin tämmöisen tietojärjestelmään, joka on nimeltään Haipro. Ja silloin ne käsitellään sitten ihan virallisina vaaratapahtumina, ja niihin tavallaan pakkokin ruveta johdon ja työnantaja reagoimaan, koska tämä on sitten niin kuin tavallaan työsuojelullinen asia, että ihminen kuormittuu haitallisesti. Joo. Joo, ihan mielenkiintoinen, tai niin kuin, en usko, että kauhean moni on sitä niin vielä sinne asti vienyt, mutta pitäisikö, niin mielenkiintoinen ajatus. Niin, vähän niin kuin tämmöinen henkinen läheltä piti tilanne. Niin aivan. Tai vaaran paikka. Kyllä. Mutta miten sä, Jenni, vetäisit yhteen? Tässä tuli nyt monenlaisia työpaikan ja työterveyshuollon varhempia keinoja. Niin. Joo. Mä myös pohdin, niin kuin sunkin kanssa pohdittiin meidän otsikkoa, että lopeta seurailu, niin ehkä se on just se meidän niin kuin ydinsanoma tässä, että kun monesti kun olet itse vaikka kuullut työkykyneuvotteluissa tai missä tahansa neuvotteluissa, että seuraillaan tilannetta, niin varmaan voidaan todeta, että se ei nyt enää vaan niin kuin toimi. Sitten jos me ruvetaan katsomaan peräpeiliin, niin me ollaan aina vähän myöhässä, niin enemmän me kaivattaisiin työnantajina puhetta työterveyshuollon kanssa yhdessä siitä, että miten me näitä etukäteen tunnistettaisiin. Ja totta kai me tunnistetaan myös se haaste, että eihän työterveyshuolto voi tulla työnantajalle kertomaan, että nyt tällä työntekijällä on täällä tällaisia haasteita, että sitten pitäisikin yhdessä just sopia niistä herätteistä ja prosesseista, että mitä sitten tehdään ja mitä niistä voidaan sitten työnantajalle kertoa. Ja erityisesti mua niin kun, haluaisin nähdä enemmän sen tyyppistä yhteistyötä, missä työterveyshuolto vaikka havahduttaa työnantajaa, että hei, tässä tiimissä tai tässä liiketoiminnossa on nyt selvästi havaittu tämmöistä ongelmaa, että miten me voitaisiin niitä sitten yhdessä tukea. Mutta sä taisit mainita... Ei ainoastaan tunnista, vaan toimii ja kertoo. Just näin, kyllä. Ja sä taisit mainita tuonne, että jos työntekijä itse saisikin niitä hälytyksiä, niin se oli mun mielestä mielenkiintoinen ajatus. Et nytkö se varhaisen tuen työkalu, kompassi tai mikä tahansa Sirius tai muu härpäke, niin hälyttää sille esimiehelle ja HRlle usein, niin miksi tämä hälytys voisi tulla sille henkilölle itselleen, ja näitä toiminnallisuuksia on nyt rakennettu näihin järjestelmiin, mikä on hyvä asia. Joo. Näetkö, että ne on käytössä siinä määrin, kun ne olisi? Nyt niitä on ruvennut tulemaan. Että niitä se ei ollut mahdollista edes, mutta nyt niitä on ohjelmoitu niin, että se hälyääri tulee myös sille henkilölle itselleen, ja näinhän se pitäisi ollakin. Kyllä, hyvä. Ja sitten se, mitä puhuttiin siinä alussa vähän siitä, että mitä ne on ne kanavat ja keinot, että mitä se yksittäinen työntekijä voi tehdä siinä vaiheessa, kun alkaa tuntua, että nyt tämä kuormitus on liian iso, niin minkälaisia keinoja sitä sen avun hakemiseksi siellä työpaikalla on? Onko ne tarpeeksi läpinäkyviä, onko ne ihmisten tiedossa, onko vaikka nimettyjä tukihenkilöitä tai muuta apua saatavilla kuin vaikka se oma esihenkilö tai HR. Ja toki sitten se, että miten ihmiset pystyvät sitä omaa jaksamistaan arvioimaan, niin onko matala kynnys hakea siihen tukea vaikka sieltä työterveyshuollossa tai onko muita palveluita käytettävissä, niin ihan hyvät keinot. Ja just toi, mitä sä puhuit, että jos esimiehisten ohella valmennettaisiin myös ihmisiä, työntekijöitä, niin olisiko nämä mielentaidot sellaisia, että niitä pitäisi myös niin kuin vahvistaa, että se on yksi ammattitaidon osa-alue, että miten mä toimin niin kuin hankalissa tilanteissa tai miten mä suhtaudun pettymyksiin tai miten mä toimin vaikka konfliktitilanteessa. Niin, kyllä. Tai ylipäätään se, että maailman sivu on esimiehiä koulutettu siihen, että miten niitä vaikeita asioita otetaan puheeksi, mutta harvemmin sitä tiimiä itsessään. Että se voi olla sillekin suunnalle aika vaikea paikka sille omalle esimiehelle tai HRlle avautua. Niin
tärkeää tietoa myös sinne. Totta. Ja sitten ehkä se, mitä taidettiin aikaisemmassakin webinaarissa aika paljon painottaa se, että jos niitä asioita yritetään sit ottaa puheeksi vasta siinä vaiheessa, kun on niitä ongelmia havaittu, niin se voi olla valitettavan myöhäistä, että liian ajoissa ei koskaan voida liikenteessä olla. Joo. Et siinä oikeastaan meidän anti ja se, mihin me kehotettaisiin, nyt kun lähdette käymään työterveyshuollon toimintasuunnitelmia, syksyllä monesti niitä päivitetään, niin otan nämä asiat puheeksi, että miten se työterveyshuolto voisi ottaa näitä varhaisempia tunnistamisen välineitä käyttöön. Ja sitten toisena asiana, että onko selvillä nämä vastuut ja vaiheet, että kun tulee kyykkäämistä siinä mielenterveydessä erilaisista asioista, niin miten toimitaan sillä työpaikalla ja miten työterveyshuolto toimii, niin sen näkyväksi tekeminen yleensä niin kuin auttaa kaikkia. Ja sen viestiminen sitten henkilöstöllekin. Juuri näin, kyllä. Mutta kiitos tästä webinaarista mun puolesta. Kiitos myös minun puolestani ja kiitos Tiina. Ja kiitos Jenni. Palataan taas asiaan. Näin teemme. Moikka! Moikka!